Tämä kaikki alkoi tästä pari kilometriä Kihniön keskustaa kohti ja sitten 82 vuonna päädyttiin tähän kyläkauppaan, kun oli laajennuksen tarvetta. Ja silitysrauta ja käsisirkeli oli alkuun työkaluina, että ei ole tehty mitään muuta kuin mahdottomasti töitä. Kaikkihan lähtee siitä, että me saadaan levyä ja pääasiassa levy tulee tuolta Keurulta Finforestiviltä ja ne on isoja levyjä, 6/4 levyjä, jotka sitten eka sahataan sopivan kokoisiksi paloiksi ja sitten pistetään reunanauhat niihin, sen jälkeen porakoneelle, sen jälkeen ne on yleensä valmiit ja sitten ne tuodaan tosiaan eri työpisteisiin ne kappaleet ja sitten joko ne pakataan näihin keittiökohteisiin pieniin paketteihin, jotka kasataan sitten työmaalla tai sitten ne tuodaan tänne kasaukseen ja sieltä ne tehdään ihan valmiiksi asti kaapit ja pakataan laatikoihin ja lähetetään asiakkaalle. Mehän ollaan erikoistuttu periaatteessa keittiökalusteiden osalta saneerauspuolelle. 95% on varmaan keittiöstä menee pelkkään tähän vanhojen korjaukseen. Sitten on nämä kylpyhuonekalusteet menee tänne IDO-kylpyhuoneille kotimaassa, Ruotsissa ja Norjassa. Ja sitten on vielä Saksassa on yksittäinen asiakas, joka kuuluu tähän samaan Sanitec-ryhmään, mikä tämä IDOkin kuuluu. Me ollaan täällä maan korvessa ja sitä on moni ihmetellyt, että minkä tähden me ollaan täällä, etteikö se olisi paljon parempi olla Kehä kolmosen sisällä, mutta mä oon todennut, että kulttuuri on levinnyt tänne Kihniönkin asti jo, että ei se auta yhtään. Meillä on mahdottoman hyvä työporukka täällä. Tämä on tavallaan iso perhe, tämä mikä täällä työskentelee, että meillä on hyvä henki, meillä on runsas osallistumisprosentti kaiken näköisiin yhteisiin tapahtumiin, risteilyihin, pikkujouluihin ynnä muihin ja mukavaa on, niin se on tietysti semmoista, mikä lähentää tätä porukkaa. Sanotaan, että varmaan tietysti tähdet on ollut kohdallaan, mutta kyllähän tämä on niin nopeata ja hektistä tämä toiminta, että niin kuin nämä keittiöpuolenkin saneeraukset, siinä puhutaan ihan siitä, kun kauppa saadaan, niin muutamasta viikosta, kun sitä on jo ensimmäiset toimitukset toimitettu ja pitää olla joustava, toimia asiakkaan ehdoilla, mitä ne haluaa, eikä päinvastoin. Tehokkuuden kautta sitten haetaan sitä, että pysytään kilpailussa mukana. Ja kotimaisuus on tietysti monessa kohtaa erittäin merkittävä asia.